Moikka! Täällä äänessä Syystuuliknitsin Katarina ja tervetuloa mun kanssa reissuun Brysseliin, Belgiaan, jonne mä lähdin juhannusviikonloppuna mun äidin ja veljen kanssa. Neulominen alkoi heti lentokentällä. Täällä mun äiti aloitti jo neulomuksen. Mitäs lankaa se on? On tämmöstä Flotte Sokke, Tutti Frutti. Mitäs tää on? 40% puuvillaa, 40% villaa, sitten poluamondia ja poluesteria. Niin. Näytäpä mitä siellä oli vielä, sitä sä aloitit jo. Villasukkia teossa. Ui, jääks? Hienon näköinen. Niin, ja tää oli sitä stretchiä. Niin, stretchiä. Se oli Tallinnasta. Joo, Joo. villastretchiä. Kyllä. Ja sen näkyy lentokenttää ja kohta lähdetään. Itse aloitin lentokoneessa Skagenteetä, jonka on suunnitellut Vitre Design ja lankana Nako Estiva Silk. En ollut vuosiin lentänyt, niin oli taas jotenkin tosi jännittävää lentää. Se meni kyllä nopeasti, saavuttiin Brysselin Charleroi kentälle, josta oli sitten tunnin junamatka vielä Brysselin keskustaan. Saavuttiin eka Charleroin asemalle tuolla takana ja siellä jatketaan sitten Brysselin keskustaan. Saavuttiin hotellille ja vitsi, tää on ihana paikka! Oh my god! Olin tosiaan tosi innoissani meidän ihanasta hotellista. Sieltä lähdettiin sitten katselemaan kaupunkia vielä sitten samana päivänä tietysti. Ja käytiin katselemassa tommoista aukiota Grand Palace de Bruxelles. En osaa yhtään lausua ja en muista enää tarkkaan, mitä nämä rakennukset edes oli, muuta kuin että siinä oli kaupungin hallitusta ja jotakin museota ja tämän tyyppistä rakennusta. Tosi hienoja, valtavia, mahtipontisia. Kyllä kerrassaan. Käytiin tietysti katsomassa myös tää kuuluisa pissaava poika, joka oli siis yllättäen aika pieni patsas yhden talon kulmalla vaan. Että olipa jännä. Ja illalla tietysti vikana katsottiin vielä sitten ystäväni Annin podcast, of course. Ja vähän neulottiin. Seuraavana päivänä lähdettiin tällaiseen Atomium-nimiseen paikkaan, joka on tällainen nähtävyys, joka muistuttaa atomin muotoa, mutta ei ole atomin muotoinen. Seuraavissa klipeissä välkkyvää valoa. Se oli kyllä vaikuttava ja siellä oli hienot näkymät. Ja no niin, nyt ensimmäinen lankakauppa. Se oli tällainen kuin Atelier Moondust, jonne mentiin metrolla
Meitä oli vähän siitä keskustasta poispäin, ja se oli semmoisella sympaattisella asuinalueella. Siellä oli lankoja, kankaita, kirjoja, ja se oli jotenkin tosi viihtyisä, että oli tosi semmonen huolella mietityn näköinen paikka. Oli Knitting for Olivea sieltä löytyi ja langinlankoja ja semmoista. Hello, terveisiä Brysselistä. Mä oon täällä nyt itekseni mun äidin ja veljen kanssa ja Aino on meidän äidin koiran kanssa kotosalla Helsingissä. Ja on ollut kiva reissu. Ja nyt on viimeinen ilta Brysselissä ja me lähdetään täältä sitten Luxemburgiin huomenna. Ja tänään me käytiin ensimmäisessä lankakaupassa, koska täällä on niin kuin ilmeisesti monissa pienissä liikkeissä lankakaupoissa, myös Suomessa, niin sunnuntai ja maanantai kiinni. Niin se vähän nyt vaikuttaa tähän, että ei tullut käytyä niin monessa. Mutta tänään käytiin semmosessa kuin, mikä se nimi oli? Atelier Moondust. Se oli semmosella kivalla asuinalueella, joka oli paljon siistimpi kuin tää keskusta. Ja sinne meni ihan hyvin metro. Ja siellä oli kankaita ja kivoja lankoja, Knitting for Olivea ja esimerkiksi katonaa ja sitä bio-lankaa. Ja kaikki niitä merkkejä mä edes muistakaan. Ja mä en itse asiassa ostanut sieltä lankaa ollenkaan. Se oli yllättävää. Mun äiti osti Knitting for Olivea sieltä. Siellä oli kivoja sävyjä. Mä voisin näyttää, mitä ostin sieltä. Ostin sieltä parit pikkujutut. Tällaisia helmi-askartelukoruasioita. Se on reikä keskellä. Ehkä niistä voisi tehdä jopa silmukkamerkkejä. Niin heitä ostin 3 kappaletta tällaista purkkia, missä oli 3 ja ne oli euron tarjouksessa. Ja asia, josta on tosi innoissani, on nämä napit. Nämä maksoi 3 euroa, aina tällainen 1-2 pakkaus. Tässä oli semmoset heijastavat glitteri... No, niin, tällaiset pinnat. Ja ajattelin johonkin mustaan neuletakkiin, semmoiseen V-malliseen neuletakkiin näitä. Niistä siihen tulisi 6. Tykkään näistä kovasti. Joo, sellaisia ostoksia. Aika pieni määrä nyt mitä tuli ostettua. Mä oon vähän yllättynyt, mutta hyvä niin. Mä otin lankaa kotoa mukaan. Ostin tällaisen varmaan viime vuonna Karnaluksista tilatun Nakon Estiva Silki-langan mukaani. Tässä ei nyt ole mitään muuta väriä kuin 10450, tämmönen oranssitava. Ja tässä on 224 metriä 100 grammasta, on 100 gramman kerä. Ja tässä on 52% puuvillaa, 48% bambuu. Ja mä aloitin tästä semmoista Skagen teetä. Ei teepaitaa. Mä vähän mietityttää tää väri, että sopiiks tää mulle. Että onks tää liian niin kuin
niin vähän pinkkiin taittuva, liian kylmä. Mutta tässä valosta näyttää musta tosi kivalta. Ja se tehdään alhaalta ylöspäin, mikä on mulle haaste. En ole koskaan aikaisemmin tehnyt yhtäkään valmiiksi alhaalta ylöspäin. Niin jännän äärellä ollaan. Mutta tämän verran on tässä reissussa tehnyt. Ja meillä tulee vielä edessä 3 tunnin junamatka, kun mennään Brysselistä Luxemburgiin, niin sitten ehkä ehdin neulot tätä enemmänkin. Jees. Mä oon innoissani siitä paidasta, koska se on erilainen, se on semmoinen avattava ja siihen tulee snapit, niin innoissani siitä. Ja myös tästä väristä, että ehkä mä voisin kokeilla semmosia värikkäämpiä asioita. Mut joo, tällaista täällä. Ja me ollaan Urban Yard-nimisessä hotellissa, ja tää on tyyliltään ihan superkiva. Ja tykkään, tässä on tämmönen peiliseinä mun takana. Mä en viitti näyttää tosta tonne päin enempää, kun sillä on mun veli, joka ei halua olla kuvassa. Mut joo, nähdään taas. Toivottavasti te kuulitte tosta äskeiseltä videolta jotain, koska mä istuin tässä vähän kauempana, siis ehkä nyt 40 senttiä kauempana mikistä, niin tää vähän kaikuu. Mut sit mun veli ehdotti, että mä voisin dupata itseni. Joo, tässä olisi nää napit. Joo, ehkä ei, mut tällaista nää. Ja mä yritän katsoa, että miten sais ton äänen mahdollisimman kuuluvaksi, koska täällä on ihana tää miljö. Vaikka. Äitini löysi Atelier Moondustista Knitting for Oliven merinoa värissä Queens. Tää on 100% extra fine merino nimensä mukaisesti. Tässä on 50 grammaa ja 250 metriä. Ja kivan tämmönen lämmin sävy. Vaalea. Nätti. Ja se on ohutta lankaa. Tosi ohutta. Se on hieno. Tervetuloa uuden neulavideon pariin. Projektipussin kurkutus. Ole hyvä! Ole hyvä! Eikö siis kiitos? No niin. Tulitte seuraamaan. Emme ole ehtineet hirveästi neulaa, mutta kuin vähän vain. Kyllä. Kyllä. No. Näin. Ja esittely jatkuu myöhemmin. Kiitos! Eli tosiaan löysimme Brysselin Illuusiomuseon. Seuraavana oli meidän ihan ehdoton suosikkilankakauppa, eli Sip and Knit. Se oli myös pikkasen metromatkan päässä, vähän keskustasta kauemmas, semmoisella taas viihtyisellä asuinalueella, ja tää oli aivan ihana, siis ihan järkyttävän ihana neule, tai siis käsityöliike, lankakauppa, siis herranjumala, jos vaan päädytte joskus menemään Brysseliin, niin tätä kauppaa voin suositella. Täällä oli paljon kaikkia erilaisia lankoja, valikoima oli paljon laajempi, mitä siinä edellisessä liikkeessä. Tämä oli todella tunnelmallinen. Tämä oli tilava sillä tavalla, että ei ollut ihan megapieni. Ja täällä oli paljon vyyhtejä, käsin värjättyjä lankoja ja oi luoja. Oli valikoimaa paljon laadukkaissa langoissa, että olin ihan pökertyä sinne. Ja oli paljon kirjojakin löytyi. Ja tää oli spesiaali juttu, kun sieltä löytyi myös suomalaisten suunnittelijoiden kirjoja ja ohjeita paljon, että se oli silleen, wow, upeeta. Kyllä. Ja tässä esimerkkinä tällainen hylly sieltä, jossa oli 6 kirjaa kautta lehteä ja 5 niistä suomalaisia. Niin siistiä, tosi siistiä. Ja katsokaa tuota vyyhtien määrää, herranjestas, mikä ihana paikka. Siis kerta kaikkiaan hurmaava. Siellä oli käsin tehtyjä silmukkamerkkejä ja vaikka mitä löytöjä. Huhu.
Ja aivan ihanat löydöt. Tää oli Sip and Knit kaupasta. Tää on nyt tosi epäedustavasti tää mun vyyhdit tässä, mutta nämä on tällaiset Line Amoureux, tommonen söpö lammas. Niin nämä molemmat on saman merkin. Tää toinen on 100% merinoa, tää käsin värjätty. Siinä on 400 metriä, 100 grammaa ja värissä Athena. Ja maksoi 24 €. Se, joo. Ja sitten tää on saman merkin. Tää on 72% kid mohairia ja 28% soi, eli varmaan silkkiä. Ja tässä on 420 metriä 50 grammassa. Ja tämän väri on Orphée. Kirjoitan nämä kaikki tähän alas. Mutta nämä punaiset oli jotenkin niin kuin ihastuttava löytö. Olen onnellinen. Tuossa esitellessä taisi mennä vähän sekaisin, koska ilmeisesti toi Athena ja Orphée, en tiedä miten lausutaan, on siis nämä niin kuin langan nimiä. Ja toi Paiser de Croiselles on sitten tää punainen väri. Mutta mielestäni aika edulliset langat. En nyt sitten katsonut tietysti, että mikä tämä villan lähtömaa on, mutta tää on ilmeisesti ranskalaista lankaa. Ennen kuin siirrytään seuraavaan lankakauppaan, niin tervehdys kotosuomesta ja heinäkuun loppupuolelta. Mun piti tähän kuvata tällainen ekstra pieni videoklippi kertoakseni, että me etsittiin tosiaan tällaista lankakauppaa, joka Googlessa oli Google Mapsissa tämmönen Haberdashery La Tulipe. Pahoittelen ääntämystäni. En todellakaan tiedä, miten tämä pitäisi oikeasti lausua ja miten sanoa. Mutta semmoista hurmaavan näköistä pientä lankakauppaa, jossa oli tosi niin kuin ihanat kuvat. Mä ajattelin, että mä voisin laittaa tähän sitten kuvan, että millaista kauppaa etsimme. Ja sitten seuraavassa videopätkissä, että mitä kohtasimme. Tämä osoite näyttää tähän, mutta tässä on tämmönen ompelukoneliike. Ja sitten menin sinne sisään ja kysyin, että hei, me etittiin tällaista paikkaa, ja se osoittaa tähän ohjeeseen kuin osoitteeseen, että onko tässä niinku 2 liikettä vai mikä homma. Ja no, kävi ilmi, että tosiaan on ollut 2 liikettä, jotka ovat yhdistyneet, eli lankakauppa on muuttanut tänne Piernina liikkeeseen, ja ehkä siitä huomasi vähän sen, että ei oltu päivitetty esimerkiksi nettiin näitä tietoja, ja sitten just ei oltu ehkä niin hyvin jotenkin asemoitu niitä lankoja tai laitettu niitä nätisti esille. Ne oli vähän silleen hyllyjä täynnä siellä sun täällä, ja joo, oli paljon Katiaa ja Lang-merkin lankoja ja mitäs muuta. Itse en ostanut sieltä mitään, mutta äitini osti sieltä yhden Katian puuvilla lankakerän. Niin ihan hyvä oli nähdä tämäkin paikka.
Mutta tosiaan ei aina voi luottaa, mitä löytyy Google Mapsista. Tietystikään, ja suosittelen aina tarkistamaan aukioloajat ja osoitteet, että ovat mahdollisimman viimeisintä tietoa. Esimerkiksi tuohon Tallinnan videoon aikaisemmin tänä kesänä niin laitoin osoitteetkin niihin, mutta tosiaan ihan hyvä pointti on se, että ne saattaa muuttaa tai muuttua tai muuta tällaista, niin kannattaa katsoa sitä aina itse se viimeisin osoite. Ja sitten esimerkiksi ton Atelier Moondustin kanssa oli sellainen juttu, että heidän, mitenköhän se mahtoi mennä? Et Google Mapsissa luki, että he on maanantaisin auki, heidän Instagramissa luki, että he on maanantaisin auki, ja sitten mä kuitenkin vähän epäilen, että onko he maanantaisin auki, kun muut liikkeet ei ole maanantaisin auki. No, sitten heidän englanninkielisellä sivullaan luki, että he ovat maanantaisin kiinni. Ja mä olin silleen, että voi vitsi, että ei kyllä todellakaan lähdetä nyt niinku menee metrolla vähän kauemmas sitä keskustasta ihan vaan sen takia, että todetaankin, että se paikka on kiinni. No, mä ajattelin, että no mä soitan sinne. Soitin sinne metrosta ja sitten aluksi ei sitten yhdistänyt, mutta sitten hetken päästä joku vastas ja sitten oli semmoinen hetki, kun mä vähän silleen, että is the shop open? Kun se ei mennyt kuulla millään. Sitten mä ajattelin, että se ei niinku ymmärtänyt mun, mitä mä yritän sanoa. Että kun paljon ihmiset puhuu siellä Belgiassa niin ranskaa tai sitten että flaamin kieltä. Toivottavasti mä nyt ihan puhuta heinää. Mutta tosiaan en itse puhu ranskaa yhtään, niin oli vähän silleen hankalaa, niin mä ajattelin, että jos hän ei ymmärrä, sit se yhteys oli tosi huono, kun mä olin sen metroaseman siellä alhaalla. No, sit se oli silleen, että yes, we are open. Ja sit mä olin silleen, että yes. Ja sit me mentiin sinne. Ja sit se oli auki. Ja sit mä sanoin, että kun mentiin sinne, että hei mä soitin, mutta tosiaan sori, mä en niinku kuulu yhtään mitään. Ja säkään varmaan kuulu yhtään mitään. Ja sit mä olin silleen, että joo, että se yhteys oli ihan tosi huono. Ja sit mä olin, että sori, olin metrossa. No niin, tällainen juttu. Mutta siis hän kertoi, että heidän englanninkieliselle sivustolleen, heidän nettisivuilla, he ei ole saanut muutettua sitä, koska he ei pysty muokkaamaan heidän englanninkielistä nettisivua. En tiedä miksi. Mutta sitten oli silleen, että no okei, että no se ehkä kannattaisi korjata, koska jos turisti haluaa varmistaa heidän sivuiltaan aukioloajat, niin mutta mä halusin sinne niin paljon, niin sitten mä ajattelin, että mä soitan sinne, jos se oiskin auki. Juu. Niin. Opetus on, että tarkistakaa aikataulut ja osoitteet. Ja sitten välillä käy tällaisia, että löytyykin ihan erilainen paikka, mitä oli kuvitellut. Että ei ollutkaan semmoinen tunnelmallinen, hempeä lankakauppa jossain vanhassa talossa. Vaan onkin sitten vaan silleen, että lankoja vain seinän vierustoilla ja jossain laatikoissa ja hyllyillä. Silleen niin kuin vaan. Niin. Mut joo. Nämä oli kyllä tosi kivat kaupat. Ja sinne Sip & Knittiin, jonka näitte viimeksi, niin menisin uudestaan heti. Ja harmittaa, että en niin kuin ostanut sieltä enempää lankaa. Häräks. Tällaiset oli Brysselin parhaat lankakaupat, jotka oli auki meidän vierailun aikana. Seuraavaksi sitten suunnattiinkin Luxemburgiin, jossa tavattiin sitten mun nuorempaa pikkuveliä. Ja siellä vierailtiin myös lankakaupoissa, ja se tulee sitten seuraavassa jaksossa. Kertokaahan ihmeessä, että mitä tykkäsitte tästä videosta. Otan mieluusti palautetta vastaan. Huomaan, että ääni on haaste, vaikka olisi tällainen pieni mikki, joka kiinnitetään puhelimeen, niin sen kantama on todella heikko. Jos on hälyä tai taustamusiikkia, niin pahoittelen tästä hommasta, että siellä aulassa kuvassa tosiaan se ääni oli todella huono. Ja vinkkinä myös muillekin, jos innostutte kuvaamaan tällaista vlogimaista juttua, että täytyy kuvata älyttömän hitaasti, jos haluaa kuvata vaikkapa miltä jossain kaupassa näyttää tai jotain maisemaa, jossa niin kuin siirrätte puhelinta tai kameraa, niin itselle
nähtävästi se on edelleen haaste. Että kertokaa, mitä mieltä olitte, että oliko sellainen fiilis, että kuva siirtyy liian nopeasti paikasta toiseen. Yritin olla ihan mega hidas kuvatessani lankoja, kuvatessani kauppaa ja paikkoja, mutta silti tuntui, että mä kuvasin, nyt tällä niin kuin editoidessa tuntui, että mä kuvasin aivan liian nopeasti. Että olisi voinut olla semmoisia hitaampia hetkiä siinä, että voisi pysähtyä katsomaan toden teolla. Mutta kuvatessa sitä ei sitten oikein huomaakaan, vaikka kuinka yrittää, niin kertokaa ihmeessä palautetta. Otan mieluusti vastaan. Ja laittakaahan peukkua ylöspäin, jos tykkäsitte, ja tärkeintä, että jos haluatte nähdä lisää, niin laittakaa meidän tiliseuraukseen tuosta tilaan napista, se olisi meille tosi tärkeää. Ja kaikki kommentit lämmittää meidän sydämiämme suuresti, eli jos mitä vain, niin saa jättää kommenttia alas. Kiitos kun katsoit. Nähdään taas ensi jaksossa.